Terve! Jokaisen suomalaisen haave on päästä etelän tropiikkiin. Työajat ja perhesuhteet kuitenkin monelle sellainen este, ettei pääse etelän helteeseen. Me näytämme nyt teille kuitenkin, miten halvalla ja edullisesti voi milloin tahansa päästä vaikka Rion Sampa-karnevaaleille. Tarvikkeemme ovat kiikkustuoli, peltipurkki, tukkavööni, spraymaalia, sillipurkki, saunavasta, kyypakkaus, se on hiekkaa sangollinen ja pussisuola. Joo. Tervetuloa Roisireissut Oyn matkalle Rion Sampa-karnevaaleihin. Yeah! Matka alkaa. Nousukiito. Here is Captain Mahanen. Welcome to flight Rio de Janeiro. Thank you, thank you. Matkaa. Ja matkan aikana nauttii matkalainen tällaisen vuoden vanhan kyypakkauksen. Et pääsee niinku aikaerosta kiinni, se on sentään 10 tuntia. No nyt pitäisi ruveta tuntien vilisemään. Rio de Janeiro. Kone top. Nyt tehdään hiekkabiitsi, eli rantsu. Joo. Näin. Tulee rantaviivaa. Sitten vähän tyyntä valtamerta suolan muodossa. Noin. Ja nyt jos käy siihen. Riuska Petteri heittää biitsille pötkälle. Noin. Oho. Tehdään reibanit. Käden käänteessä. Noin. Ja sitten saunavastalla hakataan ihoa hieman araksi, koska äkistään tämmösen valkoisen miehen iho kyllä tulee semmosen. Onko arka jo? Antaa tulla vaan lunta tupaa. Noin. Ja sitten aidon Rion Sampa-karnevaalihajun saamme aikaan tällä sillipurkilla ja monsunituulella. Tuleeko sinne hyvin nyt? Tulee. Miltä tuntuu? Tässä on aina sama juttu näillä etelän reissuilla, että aika erollinen niin ton kaali ja nutturan vino, ettei tää millään tottuu, mut mitäs tää Riuska-Petteri nyt haistaakaan? Tuolta stadilta tulee aika riski Rion tuoksu, et mä luulen, että mä en enää vittu polttaa tot nahkaa, että jos ei tää nahka kelpaa, niin saa mimmit haistaa sit. Ciao! Seuraavalla kerralla teemme vähän hurjemman laatuisen seksimatkan tuonne Bangkokin suuntaan. Hei, oota!